nyt olisikin sitten luvassa oikein unboxing-video. Eli mä olen tälle vuodelle hankkinut kaikki ilotulitteet ennakkotilauksena tuolta byrokratialta ja kävin ne tuossa eilen noutamassa ja nyt sitten avataan tämä paketti ja katsotaan mitä tämä on oikein syönyt. Mä tuon lähetyslistan tuosta jo nappasin päältä pois. Tuosta vielä noi teipit auki, niin päästään kurkistaan sisälle. Noin. Joo. No siinä olisi ensimmäisenä niin tommosia näitä Bienbronkka-nimisiä perhosia. Mä en itse asiassa muista, että onko mä nyt oikeasti tilannut noita, vai olisiko ne laittanut vaan kaupan päälliseksi tommoset tuotteet. No sitten siinä on tietysti turvaohjeet, kuten asiaan kuuluu. Täältä löytyy byrokratian tarra. Pistetään sekin tonne sivuun. Niin no tässä on aika lailla päällimmäisenä, että tässä on tulilankaa. Mä nimittäin hankin tätä sytytyslankaa ihan sitä varten, että kun noissa padoissa on niin toivottoman lyhyet nuo langat, että täytyisi olla melkoinen pikajuoksija, että sen vähän reilun 5 sekunnin aikana pääsisi niin kuin semmoiselle mukavalle katseluetäisyydelle, kun ei näitä ole lopulta, jos itse ampuu, niin ei ole hirveän mukava katsella, jos nämä on liian lähellä sitä. Ja mulla on tarkoituksena vähän jatkaa noita sytytyslankoja. Ja taas tosta pienemmästä päästä. Tässä on Classicin Piraat. Eli nämä on ihan tämmösiä paukkupommeja. Itse asiassa B1-luokan tulitteita. Sitten löytyy Jortsolin mikäs niminen tämä, niin se on George Spinner, eli nämä on näitä tämmöisiä hyrriä, jotka pyörii maassa. Mä en nyt sitä pakettia lähde avaamaan, ne vaan suotta purkautuu sieltä. No ei noissa nyt sinänsä mitään kauhean erikoista nähtävää ole, että suurin osa varmaan tietää, minkälaisia noi on. Sitten täällä on Blumenfonteinen. Nämä on jotain pieniä tulisuihkuja. Taas tuolta sitten on Solvestaven. En tiedä, meneekö mulla tämä ääntämys ihan oikein, mutta tämmöinen vähän pikkusen järeempi roomalainen kynttilä. Tuossa pitäisi olla niin ihan räjähtäviä laukauksia. Ja sitten on ihan peruspapattimaattoja. Tämmöisiäkin tai sattui olemaan myynnissä, niin oli pakko niitäkin ottaa yksi paketti. Siellä on näköjään suojalasit tullut. Nekin laitetaan tuonne sivuun nyt tästä. Mutta kyllä suojalasit löytyisi ihan omastakin takaa. Sitten Eco Balls, eli tämmöisiä vähän järeempiä munakranaatteja. Sitten siirrytään tänne pataosastolle. Otetaan tuosta nyt vaikka ekana, kun se nyt sattuu olemaan esillä. Eli tässä on tämmöinen infected pata. Mä olen tämän, oliko se 2021-2022 sesongissa päässyt ampumaan, mutta mulle kävi tosiaan semmoinen virhe sen kanssa, että en huomannut, että tässä näinkin pienessä padassa on varatulilanka. Sytytin vahingossa varatulilangasta ja siitä tuli se finaali ensimmäisenä. Nyt pitää olla sitten tarkkana sen kanssa. Oikeastaan silloin mä lähinnä oli mielessä vaan se, että meneekö se nyt patan varmasti oikein päin, kun oli vielä aika pimeässä paikassa. No se nyt onneksi meni oikein päin, mutta joo, sitten on Midnight Thunder, tämmönen
pikkupata. Onkohan nämä muuten näitä valutekniikalla tehtyjä? Tämä saattaa jopa olla. Nimittäin mielestäni näin kuvia semmoisestakin padasta, joka oli tai siis oli Midnight Thunder, joka oli niinku tämmöisellä perinteisellä irtoputkilla. Sitten löytyy tuosta Stardust. Tämmöinen vähän isompi pata. Käytäs laatikkoa tuosta vähän näin. Ja sitten on Insect. Tämä on oikeasti onko tämä oikeasti 36 laukauksen pata? Tämä on nimittäin paljon isompi, mitä mä oikeasti kuvittelin. Saattaa olla itse asiassa hintalaatusuhteeltaan yksi kovimpia tuotteita tässä sesongissa. Sitten löytyy vähän pienempää pataa. Siellä on Hooligansia. Sitten on vielä Wanted. Ja tuolla oli... Siinä on joku maskun mainos. Sitten vielä viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Hetkinen, mä saan tämän pois täältä vaan. Vaatikko meni sinne. Siinä on Thermonuclear. Eli tää olisi vähän niin kuin mun finaalipata sitten tälle uudelle vuodelle. Eli tehdään näistä tämmönen edes kunnon patamuuri tähän. Tää vaikka näin päin. Joo, semmonen kasa tällä kertaa, että näiden voimalla sitten on tarkoitus tääkin vuodenvaihde elää läpi. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta sinne kaikille YouTuben katselijoille.